Terve futari, Antto Matilauri tässä. Nyt kannattaa olla kuulolla, käydä läpi 6 yleistä virhettä jalkapallolien fysiikkaharjoitteluun liittyen. Virhe 1. Off-seasonilla vain levätään tai systemaattinen oheisharjoittelu puuttuu. Eli liian usein ajatellaan, että passiivinen lepo on parasta aktiivisen levon sijaan, tai sitten meiltä puuttuu semmoinen systemaattinen ja suunnitelmallinen oheisharjoittelu, missä pyritään progressiivisesti rakentamaan sitä voimapohjaa, kestävyyspohjaa, nopeuspohjaa kohti sitä tulevaa kautta. Ja liian usein silloin ei pystytä rakentamaan sitä pohjaa paremmaksi kuin edellisen vuoden pre-seasonilla, ja näin se kehitys tyssää. Virhe 2. Fyysistä suorituskykyä ei pystytä ylläpitämään kauden aikana. Eli liian usein, koska on paljon otteluita, ei välttämättä uskalleta tai ei pystytä toteuttamaan sitä systemaattista nopeus- ja voimaharjoittelua. Ja pikkuhiljaa kauden edetessä ne ominaiset alkaa laskea ja sitten se suorituskyky laskee. Ja sitten lopulta kauden jälkeen ollaan taas pisteessä A, eli sitä progressiivista kehitystä vuodesta toiseen ei tule. Tässä on paljon mahdollisuuksia. Usein ei välttämättä uskalleta tehdä sitä voimaharjoittelua oikein esimerkiksi mikromäärinä, mikä pitkässä juoksussa ylläpitää sitä voimaa kauden aikana. Tai sitten esimerkiksi vaihtopelaajien suhteen ei osata toteuttaa voimaharjoittelua niinä päivinä, kun olisi mahdollista. Virhe 3. Yksi suomalaisen jalkapallon perisynneistä näin fysiikkavalmentajan näkökulmasta. Eli liian usein harjoitellaan liikaa harmaalla keskialueella, liian vähän siellä ääripäissä. Eli se puuroutuva keskitehoinen harjoittelu vie tehoja sieltä maksimaaliselta alueelta, eli ei päästä niiden otteluvaatimusten yli treenaamaan, ja vastaavasti se keskitehoinen harjoittelu kuormittaa vielä sitä palautumiskapasiteettia sieltä matalatehoiselta harjoittelulta, millä mahdollista se, että olisi optimaalinen kuormittamisen ja palautumisen suhde. Virhe 4. Puutteet nopeusharjoittelun suunnittelussa ja toteutuksessa, eli liian usein kilpailukaudella varsinkin sen nopeusharjoittelu jää vähän niin kuin paitsi on sen määrän ja laadun suhteen. Eli se voi johtua siitä, että pelätään ehkä tehdä sitä nopeusharjoittelua kaudella, vältetään takareisivammoja, vaikka itse asiassa se systemaattinen harjoiteärsyke siitä nopeusharjoittelusta suojaa nimenomaan niitä takareisiä, varsinkin niissä ottelutilanteissa, kun ollaan väsyneitä. Toinen osa on se, että ei välttämättä osata progressiivisesti ohjelmoida sitä nopeusharjoittelua oikein sinne viikkoon, eli siellä ei tule se teho ja määrä tarpeellisena, että pystyisit ylläpitämään niitä nopeusominaisuuksia, ja tämä esimerkiksi heikentää sitä taloudellisuutta siinä juoksemisessa. 5. Palauttava harjoittelu laiminlyödään tai se toteutetaan väärin. Eli palauttavalla harjoittelulla tässä kohtaa tarkoittaa sitä matalatehosta kansankielellä peruskestävyysalueella tehtävää harjoittelua, jolla on vaikutus siihen rasva-aineen vaihduntaan ja näin siihen palautumiskapasiteettiin. Eli silloin, jos tätä ei tehdä tarpeeksi, niin se palautumiskapasiteetti laskee tai ainakaan kasva, ja näin ei pystytä tekemään sitä progressiivista tehoalueen harjoittelua, koska ei palauduta niiden harjoitteiden välissä tai harjoitusten välissä. Oikein oppisesti tehtynä palautumiskapasiteetin lisäämiselle sitten taas pystytään lisäämään sitä tehoharjoittelun määrää ja näin kehittämään niitä suorituskykyominaisuuksia pitkässä juoksussa. 6. Fysiikkaharjoittelun integrointi lajiharjoitteluun. Eli tässä pitäisi olla saumaton ymmärrys siitä, mitä lajiharjoittelu kehittää ja mitä ei kehitä, eli mitä me joudutaan oheisharjoittelun kautta sitten rakentamaan siihen viikkoon. Ja se, että miten me saataisiin nämä 2 yhteen nivottua mahdollisimman hyvin, että me voitaisiin kehittää molempia ominaisuuksia tai kaikkia ominaisuuksia samanaikaisesti sen viikko- ja kuukausitasolla.